Sulla ei täällä ole kokemusta lämmöstä. How could this happen to me? I'm made my mistakes. Tuleepa inhottavasti tää varjo. Mennään ilman popfilteriä tämä. Syy, miksi tänään ei ole bloopereita tarjolla, on se, että minä, Pöljä, en laittanut kameraa päälle, kun mä äänitin tätä. Ajattelin tähän ihan alkuun kertoa teille, mitä tässä on tulossa. Eli Pokemon-imitaatiota muun muassa, mutta muutenkin imitaatiovideoita pikkusen uudella twistillä. Ja duppausta nimittäin Overwatchista nyt ainakin, ja mahdollisesti myös animea, koska te olette sitä toivonut, ja nämä Disney-duppaukset alkaa varmasti kyllästyttää monia. Eli toisin sanoen mun kanava on menossa hieman remonttiin tässä, ja nyt alkaa tulla toivottavasti useammin videoita. 2 kertaa viikossa. Niin, minä Instagramissa kysyin teiltä, kumpaa minä duppaan, Overwatchin Diva Story vai Frozenia, ja mä pettyin, kun te valitsitte Frozenin, nimittäin mä en halua enää dupata tätä, joten jääköön tämä ehkä viimeiseksi Frozen dubiksi. Olafin äänenä on Kinkame ja Hemmo on jälleen kerran vierailemassa Kristoffin äänenä ja minä olen Anna. Ja kanavat on linkattuna tuonne kuvaukseen, tsekatkaa sieltä. Ja sukelletaan. Aloitetaan. Kuinka talvella voikaan olla niin kaunista? Joo, eikö ookin tosi kaunista? Mut niin valkosta, kaipasko se vähän väriä? Vähän karmiininpunasta tai limeä? Tai miten ois keltane? Ei keltane, keltane ja lumi. Brrr, ei käy. Eiks je? Hei! Saat outo. Wow, ota se! Ei. Älä pudota, voi! Elää nyt soman pää! Me aloitettiin väärällä jalalla. Iu, toi se grappa! Hetkinen, mitäs tää nyt on? Miksi te roikutte kun lepakot? Okei, odota hetki. Oh, tattista! Ei kestä. Kaikki kunnossa! No, melkein. Mun koko elämä teki täyskäännöksen. Kaikki okei? Vielä kysyt. Mä oon täydellinen! Mä oon aina halunnut nenää! Oo, tosi syytti kun pikku yksi sarvinen. Oh, no nyt se on vieläkin parempi. No niin, aloitetaanpas alusta. Ei vaan kaikki, mä oon Olaf. Mä pidän lämpimistä haleista. Olaf. Aivan, Olaf. Ja sä olet. Mä oon Anna. Ja kukas toi vänkäjänkäasi on? Se on Sven. Aha, entäs toi poro? Sven? Ai, ne on selkis aina helpompi muistaa. Oh, no toi yritti pustata mun nenää. Mäkin tykkään susta. Olaf, rakensiko Elsa sinut? Joo, kui? Tiedätkö missä hän on? Joo, kui? Pystytkö näyttämään meille tien? Joo, kui? Miten tää toimii? Au! Lopeta, Sven. Mä yritän keskittyä. Joo, kui? Asia on näin. Elsan pitää palauttaa kesä. Kesä? Oo, mä en tiedä miksi, mut kesä on aina kuulostanut musta tosi kivalta. Toi aurinko ja sit toi helle. Niinkö? Sulla ei täällä ole kokemusta lämmöstä. Ja tämän takia minä en halua dupata enempää Frozenia, koska mun mielestä Frozen on tylsä. Sori. Mutta jälleen kerran kiitos vieraileville äänille. Mä en malta odottaa, että mä pääsen tekemään, tai siis olen aloittanut jo ihan uudet videot, uudet sarjat, joten niitä on varmasti tulossa tässä ensi viikosta eteenpäin. Joten nähdään niiden parissa. Moikka!